Tervehdys arvoisat katsojat, nyt on makutesti salanyökaupan Rubicon Guanabana mehu. En tiedä millaista tämä on, mutta kohtahan se maistetaan. Tämä on ihan kookosmehun väristä, mutta mausta en osaa sanoa. Toi ilmeisesti on joku idän kasvi toi Guanabana. Haisee ihan semmoiselle, kun karkissa on se, on joku semmoinen hedelmä karkkeja pantu monta yhteen. Maku on parempi kuin tuoksu, voisi sanoa näin. Tuoksu on tosiaan sille samanlainen kuin, jos tiedätte semmoisia hedelmän karkkeja, kun ennen oli pussissa, mitä eri värisiä ja millä ne tuoksuu. Tässä on tuoksu ihan samanlainen. Exotic User Drink. Nyt akku tietysti loppuu, niin enpä tai näitä aineosia tästä ehtiä lukea, mutta tuohan netistä löytyy Rubicon, jos haluaa. Aika ovelan makuista mehua on kyllä. Annan tälle pisteitä 4/5. Ihan ok.